kumpi ennen saa ne omat pöntönsä pois tuolta telineeltä, niin hän on voittaja. Jos kumpikaan ei saa kaikkia, niin se kumpi on saanut nopeammin enemmän pönttejä sitä alas. Joo. Ja aika on vapaa, mutta ampukaa vaan niin peivillisesti. Aika on vapaa. Mutta ei sikäli vapaa ole, että kumpi on nopeammin ampunut omansa, niin hän on voittaja. No niin. Ja tulitus alkaa nyt! Aha! No niin! Hyvä! Vaihtakaa pyssyä välillä! Hei, vaihtakaa pyssyä välillä! Vielä, hei! On se toinen pyssy vielä, Asta! No, mitä mä ammun? Ai kaikki ampuja! Voi hyvä selvi! No niin, no niin, no niin! Hyvä, Asta! Asta! Mutta hirvo tiukalle muuten meni. Sulta jäi vaan yksi purki sinne, joo. Kyllä. Ja Asta oli äsken ensimmäisen alkukilpailun voittaja. Ja nyt, hyvät herrat, kumpi teistä on voittaja? Aika vapaa. Mutta keltan purkit edes pois, hän on voittaja. Siis 20 laukaasta on käytössä. Ja kilpailu alkaa nyt! Jallu, tee jotakin. Hyvä Jallu. Vaihtakaa pyssyä jo. Rampanada. No niin siinä. Hei, tässä ei ole paukkuja. Kato. Ei vai? No kyllä siinä. Siellä on paras, mitä on aikoin nähnyt. Siellä kun vetää huti.